No niin, moikka! Me ollaan siis Laurin kanssa juteltu, että me halutaan vähän sen jutella siis osteopatiasta ja kertoa vähän se, että mitä se oikein on. Ja sitten meille tuli tämmöinen idea, että nyt ruvetaan kuvailemaan tämmöisiä vähän tällaisia juttutuokioita. Ja sitten me vastataan vähän semmoisiin kysymyksiin, mitä on ehkä niinku asiakkailta tullut ja vähän avataan sitä osteopatian maailmaa. Mm. Niin kuin moni ei edes niin kuin tiedä, mitä osteopatia on, tai ei välttämättä ikinä edes kuullut. Mm. Me käydään vähän sen läpi sitä, että mitä se osteopatia on. Jees. Hyvä. No mitäs Lauri, kuka sä oot? Joo. Mun nimi on tosiaan Lauri Savolainen ja mä oon osteopaatti ja koulutettu hieroja. Ja että osteopaatiksi mä valmistuin 2024 keväällä ja nyt ollaan tässä Haukilahden osteopatialla tehty hoitoja. Mm. Joo, hyvä. Joo. Ja siis mä oon Krista ja mä oon siis, mäkin oon koulutettu hieroja taustaltani ja sitten nyt, ootas nytte, 2019, anteeksi, 2009 Mm. valmistunut siis osteopaatiksi, tässä vuodet vierii. Joo, ja sen jälkeen tehnyt hommia ja siis nyt ollaan tehty yhdessä tässä tosiaan jonkin aikaa täällä Haukilahden osteopatiassa. Ja paljon on kaikenlaista tietysti tähän matkalle mahtunut monenlaista. Ja nyt olisi ihan hyvä varmaan vähän silleen, niin kuin avata sitä osteopatiaa, että mitä se oikein pitää sisällään. Niin mitä, Lauri, mitä se osteopatia tarkoittaa? Mitä osteopatia tarkoittaa? Niin, tai mitä se oikein pitää sisällään? Mm. Mitä se on? Joo. No siis osteopatiassa niin siinä hoidetaan terveyttä. Mm. Elikkä siellä on asiakkaalla jotakin haasteita kehollisia, tai siellä on jotain kipuja tai jotain liikerajoitteita. Ja sitten tavallaan kun me osteopaatteina niin pyritään sitten löytämään sieltä tavallaan, että mikä siinä aiheuttaa sitä, mikä siellä asiakkaalla sitten on haasteena. Ja sitten tavallaan kun me saadaan sieltä niitä jännitteitä purettua, niin tavallaan se asiakkaan terveys lähtee siitä tavallaan se kohentuu. Tavallaan sen ei tarvitse enää ylläpitää niitä samoja jännitteitä ja siellä on voimavaroja tehdä sillä jotakin muuta. Mm. Kyllä, joo, joo, just näin. Joo, ja että siinä on paljon sitä niin kuin, mm, just sitä niin kuin kokonaisuuden ää, kautta aina katsotaan ihmistä ja Mm, jotenkin sitä, ja voimavarojen kautta, että ei lähdetäkään silleen, niin kuin sanoit just tuossa, että ei lähdetäkään niin kuin ongelman kautta välttämättä liikkeelle. Et tietysti niin kuin aina on se ongelma, kun asiakas tulee, niin aina on yleensä joku oire tai ongelma, mihin haetaan apua, mutta sitten se mm, osteopaatin näkökulma on sitten katsoa sitä kuitenkin sieltä enemmän ehkä sieltä toiminnallisuuden ja terveyden kautta, että se keho kuitenkin tietää, tai siellä on tavallaan se viisaus siinä kehossa siitä, että se ymmärrys, että missä on tasapaino, ja se osaa hakeutua siihen tasapainoon, jos se vaan saa siihen mahdollisuuden. Ja tavallaan, että me sitten autetaan siinä ja jollain tavalla mahdollistetaan semmoinen tilanne, että se keho pääsee takaisin siihen tasapainoon ja osaa hakeutua siihen. mm. Joo. Milläs tavalla me tavallaan tota, miten me tehdään hoitoa tai tutkitaan sieltä, että mitä me lähdetään tekemään. Mm. Se onkin semmoinen, niin kuin, jokaisella on varmaan vähän omat semmoiset
tavat ehkä tutkia ja myöskin oma käsiala jokaisella osteopaatilla, että Mm. siinä on niin laaja työkalupakki myöskin, että sitä on ehkä vaikea silleen, ja mahdotonkin määritellä silleen tekniikoiden tai semmoisten niin kuin pelkän lähestymistavan kautta, mutta niin kuin lähestytään sitä kehoa ehkä silleen, että katsotaan kokonaisuutta ja yritetään löytää sieltä se, että mikä sitä niin kuin kehon kokonaisuutta eniten häiritsee ja mitkä asiat siinä on ehkä niin kuin, mitkä blokkaa tavallaan sitä vaikka liikettä tai sitä niin kuin verenkiertoa, hermotusta, mikä siellä on tavallaan semmoinen jännite, mikä ehkä aiheuttaa siellä niin kuin eniten haasteita. Ja sitten kun me ollaan niin kuin katsottu, tavallaan me nähdään myös se, että kuinka paljon siellä on sitä vitaliteettia ja terveyttä ja tavallaan sitä potentiaalia. Ja sitten lähdetään auttamaan sitä kehoa. Et me tavallaan työskennellään ehkä sitä kautta, että me annetaan sille niin kuin, paljon tehdään niin kuin töitä semmoisten kehon tavallaan niin kuin, niin, no siis annetaan sille keholle mahdollisuus, luodaan sille mahdollisuus siihen, että tehdään paljon esimerkiksi epäsuoraa tekniikkaa, mikä on semmoinen, että me ei mennäkään suoraan vaikka siihen ongelmaan tai suoraan siihen niin kuin rajoitteeseen ja yritetä sitä niin kuin sitten pakottaa johonkin suuntaan, vaan ennemminkin niin kuin viedään se häiriö, vaikka mikä siellä on, siihen suuntaan, mihin se haluaakin mennä. Eli tavallaan viedään sitä enemmän sinne häiriöön. Ja sitten haetaan sieltä semmoinen balanssipiste ja sitten niin kuin voidaan palauttaa se siihen normaaliin tai viedä sinne tavallaan rajoitteen suuntaan. Mutta paljon käytetään ehkä semmoista niin kuin lähestymistapaa, niin kuin se on hyvin osteopaattinen ajatus ylipäätään, että mennään aina helpon kautta vaikeeseen. Että sitä kautta niin kuin me ei tavallaan aiheuteta semmoista vastustusreaktiota Mm. kehossa myöskään. Niin. Se tekee siitä myös tosi niin kuin semmoisen lempeän ja miellyttävän hoitomuodon. Kyllä, Varsinkin jos siellä on niin kuin paljon kipuja, niin tavallaan ei niin kuin väkisin niin kuin painita sen asiakkaan kehon kanssa, vaan tavallaan tehdään enemmän yhteistyötä. kyllä, just Ja näin. sitten tavallaan niin kuin, silloin, niin kuin, sillä voi olla niin kuin tosi niin kuin merkittäviä muutoksia saada sillä, että niin kuin, tavallaan viedään se vaan helppoon asentoon, että tavallaan silloin se, mitä siellä ikinä niitä kudoksia on, jännitteitä, niin tavallaan se kertoo sille hermostolle siellä, että tavallaan, että kaikki oikeastaan ihan hyvin. Tai tavallaan, että siellä ei ole enää niin kuin sitä häiriötä. Niin tavallaan se hermosto voi sitten mahdollisesti ruveta vapauttamaan sieltä niitä kudoksia, mitkä niin kuin aiheutti siellä sitä ongelmaa tai särkyä tai kipua. Kyllä, joo. Ja siis sille on niin paljon erilaisia lähestymiskulmia ja ehkä tekniikoita ja että semmoista mä just mietin tuossa semmoistakin asiaa, että koska voi tulla hoitoon ja koska ei voi tulla hoitoon. Joo, sitä kysytäänkin aika paljon. Sitä kyllä kysytään, joo. Ja se on semmoinen asia, että on hyvin vähän semmoisia tilanteita, että ei voi tulla hoitoon. Just siitäkin syystä, koska on niin kuin, voi hoitaa tosi lempeästi, että vaikka olisi ollut jossakin onnettomuudessa tai on selkä tosi kipeä tai mitä ikinä, niin tavallaan ne on myös niin semmoisia hellävaraisia ja pehmeitä hoitomenetelmiä, että se ei niin kuin varsinaisesti ole mikään kontraindikaatio, eli silloinkin voi tulla hoitoon. Toki jos on niin kuin onnettomuudessa ollut, niin sitten mahdollisesti niin kuin ensin sinne ensiapuun. Kyllä, Mutta joo, riippuu todella. tietysti mitä on tapahtunut. Kyllä, joo, mutta ehkä jos puhutaan tämmöisestä, että vaikka on luu murtunut tai muuta ja sitten on käyty lääkärillä ja on saatu siihen vaikka se hoito, mitä tarvitaan sillä hetkellä, niin sitä voi silti hyvinkin pian hoitaa, että ei tarvi odottaa, että se luu on vaikka luutunut kokonaan, että voidaan hoitaa, vaan just, että näitä tilanteita on niin kuin, tavallaan siinä pystyy auttamaan sitä nestekiertoa ja verenkiertoa ja paranemisprosessia ylipäätään. Miten me pystytään niitä lisäämään sinne sitten? Niin, jos ajatellaan sitä niin kuin vaikka
nestekiertoa, verenkiertoa, niin hyvin niin kuin semmoisilla hellävaraisilla tekniikoilla me voidaan vaikuttaa meidän kehon niin kuin, tämmöisiin on tietyt alueet on tosi tärkeitä, että esimerkiksi just niin lantionpohja ja pallea on tärkeää ja tämä yläaukeaman nämä poikittaiskudokset ja kallonpohja ja näin, että saadaan niitä nesteitä liikkumaan ihan koko kehossa. Et ei välttämättä tarvitse siihen niin kuin käteen tai jalkaan hirveästi koskea, vaan voidaan hoitaa sitä aineenvaihduntaa ja verenkiertoa vaikka ihan muualta, Mm. että saadaan sieltä paljon vaikutusta ihan koko kehoon. Mm. Niin, että minkälaisten vaivojen kanssa sitten asiakkaat yleensä tulee sun vastaanotolle? Mihin haetaan apua osteopatiasta? Mm. No siis ehkä niinku eniten tulee niinku alaselkäkipujen Mm, vuoksi, että se on niinku, se on tosi yleistä. kyllä. Yleistä niinku tavallaan mitä tulee tuohon vastaanotolle. Ja sitten hyvin paljon tulee niinku päänsäryn takia, niskahartiasärkyä, voi olla polvikipua, olkapää niinku siinä on rajoitteita tai särkyä. Kyllä, joo. Ne on niinku ehkä semmoiset niinku yleisimpiä, Mm, mitä tulee. kyllä. Tai sitten sekin on aika usein, että niinku tuolla niinku lapojen välissä, niin siellä on semmoista kipua. Mm, Niin se on myös kyllä. hyvin yleistä ja sitten aika usein hoidetaan sieltä jotain ihan muuta, minkä takia se asiakas tulee sinne sitten vastaanotolle. Toki Kyllä. toki huomioidaan niinku sitäkin aluetta, että minkä takia se sinne tulee ja toki niinku se voi myös olla tavallaan se ongelma sieltä lähtöisin, missä se kipukin on. Et Mm, se ei myöskään niinku poissulje sitä tai ole jotenkin, että se on aina jossain muualla. Tai se voi olla niinku myös osa sitä, että se ei ole niinku välttämättä kokonaisuus, että se on niinku siellä on jotain niinku ongelmaa, mutta sitten siellä on niinku monesti löytyy niinku tavallaan muualtakin, mikä sitten tavallaan sinänsä niinku, mm, luo semmoiset niinku olosuhteet sinne tavallaan kehoon, että vaikka sieltä nyt sitten hoidetaan sitä niskaa, kun se on kipeä, mutta tavallaan jos ei sieltä niinku huomioida muuta, mitä siellä kehossa on, niin tavallaan sillä niskalle ei ole edellytyksiä, että se voi niinku tavallaan parantua siitä. Tai että se mm, niinku, tavallaan, mm, että se pystyisi purkamaan sieltä sitä jännitettä. Et me voidaan niinku sieltä paikallisesti, mutta tavallaan, että jos ei niinku hoideta muualta, niin se ei yleensä niinku ole, se ei ole kovin pysyvää. mm, Vaan että pitää niinku tavallaan hoitaa sieltä vähän laajemmalti ja katsoa tavallaan, että sillä on niinku että sillä on niinku hyvät edellytykset niinku tavallaan lähteä sieltä paranemaan. kyllä, joo. Joo, ja miten niin kuin just kaikki tämä, että jos meillä on vaikka lantiossa häiriötä, niin miten paljon se vaikuttaa vaikka niskaan tai jos on nilkassa häiriö, niin miten se voi vääntää sitä, että se kompensoituu ylöspäin siellä kehossa tai mihin suuntaan nyt kompensoituukaan, mutta tavallaan, että se tosiaan se itse ongelmakohta niin ei välttämättä ole kipeä ollenkaan. Että se, mikä siellä tavallaan eniten vääntää ja aiheuttaa ehkä Mm, häiriöitä siellä kehossa. Joo, ihan totta. Ja siis itselle niin kuin, tosi paljon kanssa niin kuin, tulee ehkä sellaisen stressin takia ihmisiä hoitoon. Et se on yleinen syy, että niin kuin, uniongelmat ja semmoinen stressin aiheuttamat jännitteet kehossa ja mm, kaikki tämmöinen niin kuin purentalihasongelmat on yleisiä. Et ihmiset tosi paljon niin kuin, puree öisin hampaita ja sekin on niin kuin, vähän semmoinen oire ehkä sitten, että siellä mielessä käy niin kuin, mm, aika kovat kierrokset monesti. kyllä. No, Joo. mulla ei niinku varsinaisesti niinku se on harvemmin niinku hoitoon hakeutumisen syy, että on stressiä, mutta kyllä se niinku monella asiakkaalla niinku sen niinku tuntee sieltä kehosta, että sitä voi olla tosi paljonkin. Mm, Ja sitten sitä pystytään niinku sieltä tota pystytään niinku hoitamaan, mutta se on niinku
itsellä ainakin henkilökohtaisesti, niin se ei ole, niin kuin, se ei ole kovin usein niin kuin hoitoon tulon syy, Mm, mutta joo, kyllä se näkyy siellä kehoissa, että jos siellä on sitä kyllä. paljon, niin se aiheuttaa erinäisiä toimintahäiriöitä sinne. Kyllä, joo, joo, ja varmasti niin kuin hyvin monenlaista, mutta joo, mä itse tykkään kanssa, hoidan lapsia ja sitten tulee myös näitä raskaana olevia tulee hoitoon ja se on myös semmoinen, mitä on niin kuin, niitä on ihana hoitaa, mä tykkään kovasti ja siinä on myös niin kuin kiva nähdä, että lasten kanssa niin siinä muutokset tapahtuu tosi nopeasti ja se on myös semmoinen, niin jos ajattelee lasten yleisimpiä tulosyitä, tai varsinkin niin kuin vauvojen, niin on ehkä tämmöiset vatsaongelmat ja vinokalloisuus tai että siellä on jotain toispuoleisuutta kehossa ylipäätään tai vaikka tämmöiset Mm, niin kuin, liikkumisen ongelmat, että ei kehitykään samaa vauhtia sitten kuin ehkä joku toinen lapsi jossakin asiassa, niin mm, siellä voi olla jotain jännitteitä, mitkä sitten estää sitä vauvan toimintaa tai kehitystä. mm, Ja niitä pystyy myös tehokkaasti osteopatialla sitten auttamaan. Ja ehkä sen verran haluan vielä sanoa, että kun puhutaan eri vaivoista, että sehän ei ole niin, että me hoidetaan vaikka nyt se vauvan pää sieltä kuntoon, tai että me hoidetaan joltakin ihmiseltä stressi pois mm, kehosta tai mitä ikinä, vaan se, että me hoidetaan sitä kehoa, että niin, että se keho tavallaan pystyy hoitamaan itse itsensä. Eli me autetaan sitä kehoa. Eli me ei varsinaisesti hoideta pois sairauksia, vaan me vahvistetaan just sitä terveyttä. Et kyllä. se on se, niin kuin, ja vahvistetaan sitä, mikä, niin kuin, että me annetaan sille mahdollisuus sille keholle vapauttaa resursseja siihen luonnolliseen paranemiseen, minkä Mm, se osaa niin. Ehkä niin kuin, parhaiten. yksinkertaisemmin sanottuna, niin se, kun se keho löytää paremman tasapainon, Mm, kyllä, niin joo. sitä me niin kuin, tuetaan siellä. Ja Mm, se on tavallaan, niin kuin, joo, terveys on omalla tavallaan niin kuin tasapainoa kyllä, siellä kehossa, että se pystyy adaptoitumaan kaikkeen, mitä tavallaan niin kuin, elämässä tulee. kyllä, joo. Ja sitähän tulee kaikenlaista. Joo. Joo, joo, mutta No, siinä on ehkä semmoisia niinku, asioita, mitkä niinku tulee tästä mm, suoralta kädeltä. joo. Mulla tuli tuossa mieleen, kun sä puhuit, niin sitten myös semmoinen kysymys, mitä asiakkaalta tulee, niin että minkä ikäisen sitä osteopatialla voidaan hoitaa. Mullakin tuli yksi asiakas, niin kysyi sisään tullessa, että onko teillä jotain yläikärajaa? Niin, kyllä. Mm, No se voi kanssa, ja moni kyllä kysyy kanssa tätä ihan niin kuin, että minkä ikäistä voi hoitaa. Ja siis ihan vastasyntyneestä lähtien voi hoitaa ja koko elinkaaren. Eli siis myöskin niin kuin ihan siis tämmöistä kuolevaa ihmistä voi hoitaa, että voi helpottaa niin kuin ehkä niitä ongelmia ja kipuja ja ihan koko elinkaari on tavallaan, että ei ole semmoista ikävaihetta, missä ei osteopatiaa voisi tehdä. mm, Joo. Et ehkä semmoisia vielä jäi muuten tuossa sanomatta silloin tästä, että milloin ei voi tulla osteopaattiseen hoitoon. mm, Niin siis kuumeessa ei kannata tulla osteopaattiseen hoitoon. Et se on semmoinen, mm, milloin keho itse hoitaa itseänsä ja silloin se energia menee siihen niin kuin kehon tervehtymisprosessiin ja siihen, että silloin ei kannata lähteä hoidattamaan osteopatialla tai oikein millään muullakaan, että antaa kehon hoitaa. mm, Et toki jos sit tulee jotain pitkittynyttä kuumeilua, niin se on sitten erilainen tilanne kokonaan, että sitä voi hoitaa ja kannattaakin hoitaa, että silloin jos siellä on, se ehkä kieli enemmän jostakin vaikka hermoston ongelmasta sitten tai muusta, mutta ihan tämmöisessä niin kuin peruskuumeessa, niin silloin ei kannata tulla hoitoon. Myöskin sitten tietysti tämmöiset ihan akuutit vammat, verta vuotaa tai kallomurtuma, niin sitten mm, lääkärille, joo. Ja et enemmän on kyse ehkä just siitä lähestymistavasta monesti, että
sitten kun Mm. on lääkärin kautta käyty ja saatu ohjeet sieltä, niin niitä noudattaen sitten voi tulla myös osteopaatin vastaanotolle sitten, että Mm. osaamme hoitaa myös lempeästi. Mm. Joo, kyllä. Joo, oli vielä tämmöinen aihe tuossa tuli mieleen, että mitä sitten ensimmäisellä hoitokerralla, että mitä silloin tapahtuu ja miten pitäisi pukeutua osteopaatin vastaanotolle, saako käydä syömässä ennen ja liikkua jälkeen ja tämmöisiä asioita ihmiset kysyy paljon. Mm. Joo, no tota, ensimmäisellä hoitokerralla, niin siinä ensin vähän haastatellaan sitä asiakasta, että tota, mitä, onko jotain niin kuin sairauksia tai onko jotain leikkauksia ollut tai Mm, tota, jotain, mikä niin kuin elämän varrella sattunut, sitten, että onko ollut jotain onnettomuuksia, mm, niin ne mahdollisesti niin kuin, vaikuttaa siihen hoitoon myös. Tai sit se voi myös niin kuin, selittää, että minkä takia siellä on erinäköisiä kyllä. jännitteitä siellä kehossa. Ja tota, toki sitten niin kuin puhutaan siitä, että mikä siellä asiakkaalla silloin on haasteena. Mm, Ja sitten vähän, että kuinka pitkään se on ollut ja on, koska se on niin kuin ensimmäisen kerran alkanut ja onko ollut mitään vastaavaa. mm, Ja sitten lähdetään siinä niin kuin, tutkimaan sitten sitä asiakkaan kehoa siinä seisaltaan, että tavallaan, että miten se asiakas seisoo siinä, että niin kuin, tavallaan tuleeko sieltä nostetta niissä jaloista ja tuleeko sinne lantioon ja sieltä sitten selkää vai onko siellä jotain toimintahäiriötä. mm, Ja siinä vähän liiketestataan, että asiakasta pyydetään joko tekemään jotain liikkeitä tai sitten minä hoitajana itse niin teen tavallaan sinne kehoon vähän liikettä tavallaan, että näen, että miten se pääsee tavallaan niin kuin liikkumaan tai että jos sieltä pikkasen jostain tota, olkapäästä vaikka lempeästi työntää, niin tavallaan miten se keho pystyy adaptoitumaan siihen. mm, Niin se tavallaan niin kuin, se liike kertoo siitä tavalla, että missä siellä mahdollisesti on niin kuin ongelmaa. mm, Koska jos sitä vaan niin kuin ollaan passiivisesti paikallaan ja tavallaan sitten testataan, niin se on eri asia. Eri kyllä. asia sitten kuin, että niin kuin testataan niin kuin sillä liikkeellä. Mm, joo. Niin se tavallaan niin kuin vähän paljastaa sieltä kehosta, että mikä siellä niin kuin, missä se liike tavallaan pysähtyy ja missä se ei pääse siellä liikkumaan. No, mutta tällä kertaa oli tämmöinen. Ja toivottavasti tykkäsitte. Joo, me tehdään näitä sitten tästä pikkuhiljaa lisää ja keksitään kivoja aiheita, mistä puhutaan. Ja meille voi toki aina ehdottaa myöskin uusia Mm. aiheita, että jos on joku semmoinen aihe, mistä haluaisitte kuulla, niin me mielellään sitten semmoisiin Joo, tartutaan. joo, ehdottomasti niin kuin kysymyksiä kannattaa laittaa, niin me sitten mahdollisesti pystytään niihin vastailemaan ja sitten otetaan tavallaan, että mikä meillä on sitten aiheena, niin tavallaan, että jos se jotenkin siihen liittyy, niin pyritään ne sinne lisäämään ja vastaamaan teille. Niin Kyllä, näin tehdään. Kiitos kun katsoitte. kiitos.